Täällä me yritetään nyt nähdä niitä kilpikonnia sitten. Tommi tuli just lasten kanssa siihen ja oli ihan niitä apua. Minä jäin yksin sisälle lukkoon ja taakse. Siinä ne vaan hengaa. Hey darling, we could get out of town. Ajettiin tänne Retsymnoniin, mikä on parin tunnin ajomatkan päässä tuolta noin, mistä me lähdettiin meidän hotellilta. Ja täällä on muun muassa muinaista linnoitusta ja tässä lähellä on joku Kreetan ainoa järvi, missä pitäisi olla noita kilpikonnia. Eiks vaan? Mennään Kilpikonnajärveen kattoo. Milloin? Tänään. Kohta. Käydään vaan linnoituksessa ensin tälleen, eiks vaan? Jep. Hieno seikkailu tästä näin. Nähtiin Tomaksen sukat. Niin, ettei tuu rakut, niin hän sai Aaden sukat lainaan. Onpa hieno. Upeat sukat sulla. Näitä ne mattuu. No nehän on melkein täydelliset sulle. Noi. Ja pienet tuu. Hei, nää mahtuis mulle. Oikeesti. Would love gonna be sicory because it's out of season. Mun pasta ja sit yks Marialta varastettu bruschetta, niinkö sä lausutti? Joo, kyllä. Ei bruschetta, vaan bruschetta. Ja sillä oli kaks lapsa. Today I learned. Ja niillä oli kaks. Sit meillä on täällä ranskiksia, kotitekoista paprikamajoneesia, leipää, herkullista salaattia, kanaa. Ei kanaa. Tomakselle ei kelpaa. Näyttää herkulliselta. Ja maistuukin. Mä oon nyt eilisiä tämän päivän aikana kantanut varmaan 5 miljoonat portaat näitä vaunuja. Hyvä kiitos, meillä on nämä vaunut, mitkä pystyy ottaa käsimatkatavaraa koossa, niin nyt on aika paljon helpompi viedä, kun olisi oikeasti jotkut isot. Eilikin siellä Spinalongan saarella, niin aika monet portaat ja muut mäet joutu kantaa näitä, että pääsi sinne ylös. Tuolta varmaan päästään sisälle sitä. Täällä on kuulemma pahistehautoja. Ja siltähän tää näyttää. Ei ne varmaan tultiin siellä. Me tultiin tänne upealle järvelle. Vesi on upea, väristää kaikkea. Ja sitten me opittiin, että talven jäljiltä, niin täällä on niin korkealla tää vesi, että koko se ranta, missä normaalisti pääsi uimaan ja katsomaan, niin on vedenpeitossa. Se on siellä järvessä. Se on siellä järvessä. Eli koko tämä alue ilmeisesti tästä on normaalisti niin kuin kuivaa. Mutta nyt vesi on niin korkealle, että on täyttynyt. Joten ainut tapa, mitä sä voit mennä, on tällaisilla veneillä tuonne noin, jos sä haluat nähdä niitä kilpikonnia. Ja me nyt tässä sitten lasten kanssa, Tomas ainakin haluaisi ja muakin kiinnostaisi, niin me tässä nyt pohditaan, että otettaisiko me tuosta vene, maksaa 18 euroa tunniksi, ja käytäisiin vähän polkemassa tuolla vai ei. Joo, täällä ollaan. Aikamoiset maisemat meillä täällä. Ei katsota ohjelmaa, polkuhommiksi tää meni. Mutta aika älyttömät maisemat, kyllä nämä vuoret. Vuoret suoraan tässä nenä edessä ja kauniin turkoosi vesi. Täällä me yritetään nyt nähdä niitä kilpikonnia sitten. Toivottavasti me jossain nähdään, eikö vaan? Täällä on paljon muitakin veneitä veneilemässä. No en oo kuule mäkään tällaista kilpikonnaa, mutta toivottavasti me kohta nähdään, kunhan isi rupeaa taas polkemaan. Eiks vaan? Okei. Kääntyy. Kääntyy. Hyvä. Kyllä se siitä. Jeei! No niin, matka jatkuu taas. Kädelle laskeutu 2 sudenkorentoa. Aikamoista. Siinä ne vaan hengaa. Joku kala tossa alla, tosi iso kala, tollanen tosi pitkulainen. Menee. Nyt on seikkailtu vesillä ja Maria ei päässyt mukaan sinne Milan takia, koska pääsi vaan veneellä, mutta loppujen lopuksi kierrettiin puolikas järvi, ei nähty mitään. Sitten ihan viimeisen 50 metrin aikana niin näkyi joku ankerias tyyppinen kala. Mä en tiedä, odota kulta, se on joku kala. Ja sitten me nähtiin vesikäärmeitä, jotka tuli uhkailemaan meitä. Ja sitten loppujen lopuksi myös kilpikonni. Eli nähtiin kaikkea kivaa, mitä tultiin katsoakin. Ja sitten kun tulisit tähän, niin huomasitte, että tuossa oli vesikäärmeitä ja kilpikonnia myös tässä ravintolan alla. Niin. Ravintolan edessä terassilta olisi nähnyt kaiken, mutta tuli paha seikkaa. Mä lötköttelin täällä Milan kanssa sillä aikaa kahdella. Varjossa. Syödä ja juoda herkkuja. Ei huono diilissäkään. Ei, nyt väsyttää vaan. No niin, oliko mä sitä ennen? Joo.
tultiin tähän hotellille. Vähän käymään tässä huoneessa, niin pitäisi mennä iltaruoalle vielä. Mutta ennen kuin lähdetään, mä voisin kertoa, meillä kävi tuossa aikaisemmin yksi kauhea juttu. Tommi oli isompien lasten kanssa jossain, missä häntä nyt olittekaan? Mä käytiin katsomaan sitä lasten leikkipaikkaa. Tai sitä kidzone, mikä se on se. Niin mä olin mun siskoni ja sitten Milan kanssa tässä. Ja me mentiin sitten mun siskon kanssa tuohon pihalle. Mä oltiin just työnnetty Mila kärryissä tänne sisälle. Hän oli siis vielä valjaissa tuossa noissa rattaissa. Ja me mentiin sitten tuohon pihalle ja vetästiin toi ovi kiinni, että tänne sisälle ei tulisi lämmin. Kun me ajateltiin, että me piti käydä tuossa terassilla vaan. Ja se ovi pamahti lukkoon ja meidän avainkortti oli täällä huoneen sisällä. Ja Tommi tuli just lasten kanssa siihen ja oltiin ihan niin apua. Mila jäi yksin sisälle lukkoon taakse. Ja mä lähdin sitten saman tien juoksemaan tuonne respaan, että mun vauva jäi lukkoon taakse. Ja sieltä sitten lähdettiin tosi nopeasti. Me tultiin semmoisella niinku pienellä, mikä se on semmoinen matkalaukku. Se on vähän niin kuin iso golfkärry. Vähän semmoinen golfkärry. Sieltä lähti saman tien se hotellin työntekijä lähti silleen jump in ja sitten me ajettiin sieltä tänne. Tööttäjällä ja rinkutti tossa, että päästään nopeasti pelastamaan meidän baby. Ja mitähän Mila kerkesi itkeä pari minuuttia? Ei jee sitä. Mm. Ehkä alle minuutin se kerkesi, mä huutelin sille tosta oven läpi. Silleen, Mila, kaikki on hyvin, ei mitään hätää. ei kerennyt olla kauan, mutta siis oi vitsit, mun pahinpainajainen. No se olisi kahden minuutin, kunhan mä olisin potkassut lasiove sisään tosta. Tämä isompi lasku. Niin, ei, kyllä. Tunti kyllä tosi nopea. Joo, se oli tosi nopea niin kuin saman tien reagoin. Mutta mäkin reagoin heti, että mä lähdin saman tien menee. saman tien sinne respaan. Niin, kyllä, mä ajattelin, että ennen kuin se kerkee tajuu, kun se on aika pitkään tyytyväinen kumminkin itsekseenkin, mutta ennen kuin se kerkee tajuu, niin äkkiä vaan hakee niin kuin avainkortti. Jep. Ja tosiaan yksi niin kuin sellainen kritiikin aihe tässä, että vaikka meitä on kolme aikuista, me saatiin vain yksi avainkortti. Joo, siis vain yksi avainkortti. Ja se on tuossa, mistä saadaan niin kuin valot päälle. Sähköt päälle. Niin kyllä me niin kuin vedetään tässä eestaassa, kun tuossa kumminkin on ötököitä vähäsen, niin me haluttaisiin pitää tuo ohje kiinni. Mutta sitten se tarkoittaa sitä, että jonkun on pakko olettaa sisälle, koska, tai muuten sitten, että pitäisi niin kuin roudaa sitä avainkorttia. Niin kyllä. Mä kyllä opettelin sen jälkeen, että miten se oven saa sillä, että se ei mene lukkoon. Mutta today we learned. Mutta se säikäytti. Onneksi ei käynyt huonommin ja Mila ei sen kauempaa. Mitähän se kerkesi yhteensä olla ehkä 5 minuuttia? Ehkä 5 minuuttia yksin. Niin hyvin sä pärjäsit, rakas. Onneksi se oli niissä rattaissa eikä tässä sängyllä, koska hän olisi voinut kieri alas. Se olisi ollut traagista. En mä niinku uskalla, Mila on nyt varmaan jättää tänne ollenkaan, että joku lapsi paiska se oveen. Niin ei uskalla, että huoneen se yksi sen verran ja sitten menee tuohon terassille. Niin... Ei kannata. Silloin sitä on tälleen tiputettuna alas. Ovi ei mene lukkoon. Mutta jos sä unohdat jättää sen tälleen ja sä lyöt sen kiinni, niin ovi menee lukkoon. Syötin viimeksi 3 aikaa, niin oli kauhean nälkä, niin ei kerrottu ihan hirveästi kuvailla tuossa, kun hyökättiin vaan ruoan kimppuun. Mutta Tommi jälkkäri, mitäs siellä on? Suklaakakku. Sitten oli joku blackberry-kakku. En tiedä uutta, mikä blackberry on. Ja kiivipannakotta. Meillä on vähän kiire, nimittäin lasten disko alkaa näillä sekunteilla. Ja nyt pitäisi päästä sinne sitten. Mikä se on? Vähän ihmeessä ja tosta meritähden. Oltiin ilmeisesti sen verran innoissaan reissaamassa, että onnurttiin kokonaan kuvaa tälle videolle. Moikattua nämä huomattiin, se vasta Suomessa editti pöydällä. Joten kiitos kun katsoit tämän videon. Meillä oli tosi mahtava reissu tuolla noin. Ja huomenna tulee taas uusi video. Muista katsoa se kanssa, esitellään meidän hotelli, joka oli aika siisti mesta sekin. Ja kuten normaalia, anna videolle peukkoja. Laita kanava seuraukseen, että missä on mitään muitakaan tulevia videoita. Nähdään huomenna. Moikka! Mila tutkii mun meikkivoidetta, mitä mä aion testata kohta. Että onko se vielä oikean sävyinen? Me ollaan hyvissä ajoin liikenteessä. Ollaan menossa hakemaan nyt huomista gaalaa varten kaikki puuttuvat asusteet. Mm-hmm. Ja meillä on tuntiaikaa. Mutta koska meillä on hirveästi lapsia, hirveästi, 3 lasta.